vihainen! Joo, kattokaa, kun mä piirrän tähän hiekkaa. Mä pesistä voi! Ei suinkaan, hyvä ystäväni. Se on jalanjälki. Muistakaa, että jos meille tapahtuu jotain, niin minä olen se ainoa herra, joka johtaa meitä täällä metsässä. En voi uskoa, että mustat ovat kannibaaleja, vaikka olenkin tällainen valkoinen. Missä on näkösen, jos paskaa vapaaks? Kopa paikassa olis täällä. Miau! Älkää piirrätkö mua, mä oon päällikkö! Mä oon päällikkö! Tää on rakkauden Sherlaa ja te murtaudutte tänne! Vitu läski, emme muistanut sun meidät tuotiin tänne, saatana! Mitä? Tuoko muka päällikkö? Se on henttipäällikkö. Enkä oo! Kaikki täällä on heteroita! Mulle meidän pitää lähteä. Voitko sä päästä meidät pavaksi? Kuulkaas, te ette lähde tätä mihinkään! Teidät pitää ensin rituloida! Lähdetä vitu läski! Päästä meidät läski. Tai me emme tahda rituaaliin. Päästäkö se huokattaa sut? Teidät rituloidaan illalla! Teidät raiskataan! Teitä ruoskitaan ja teidät tapetaan! Oletko kiitollinen, että ostin sinulle hienon veneen, oi rakas? Onpa täällä kivaa, eikö sinustakin ole kivaa täällä? Kiero, onko sinulla kalenteri nyt laske? Ei voi kylläkään, tänään on 18. marraskuuta. Nyt minulla on sinun asiaa. Kultaseni, haluaisitko tulla vaimokseni, voimme hallita meri.